haluaisin vielä vähän kertoa sun historiaa ja menneisyyttä muutenkin enemmän. Varmaan katsojia ja tulevia asiakkaitakin kiinnostaa, että minkälaisen henkilön kanssa he ovat tekemisissä. Joo. Tässä just sanonkin niin kun asiakkaille, että ihminen ihmisellä me tässä keskustellaan. Että se mitä kerron, niin on Noora ja on ihan tosi ihanaa kuulla sun tarinaa ja toivottavasti pystyn auttamaan sinua ja tulisi oivalluksia. Et mä haluan tavallaan olla, että meillä ei ole tässä mitään välissä, mitään vahvaa kuorta tai mulla ei ole mitään niin kun, mä en tullut tähän pöytään niitä mun osaamisia merittejä ja olen se ja toi ja olen tehnyt tällaisia juttuja. Vaan se, että me ollaan ihan samalla viivalla ja ihan samoja asioita käyty ja yhtä niin kuin keskeneräisiä. Joo, tosiaan Noora ja 34-vuotias ja tehnyt tosiaan lastensuojelutyötä vuodesta 2007. Se on ollut sellainen kutsumustyö. Ihan pienestä pitäen olen halunnut olla kodinhoitaja ja meitä on tosiaan 5 lasta, niin siihen ikään kuin kasvanut sellaiseen vastuun ottamiseen ja huolehtimiseen ja on sellainen, joka rakastaa sellaista niin kuin kotia niin, että siellä on niin kuin hyvä olla, turvallinen olla ja siellä on ihania ihmisiä mun kanssa ja ennen kaikkea se turvallisuus siinä. Ja sitten tosiaan lastensuojelualalle, se oli se kutsumus sitten tosiaan ja sitä kautta sitten lähin rakentelee niitä työkaluja siihen, että sitä sellaista osaamista ja nyt on tullut tosiaan tämä life coachaaminen, ratkaisukeskeinen valmennus sitten tähän mukaan. Mutta sitä omaa niinku historiaa, niin kyllähän se on ollut rikas niinku kokemuksien kannalta, että on tosiaan 15-vuotiaana tosiaan moottoripyörän onnettomuudessa menehty mun ensirakkauteni. Ja se on niinku siinä sen ikäisenä, kun on murrosikä 15-16-vuotiaana, kun on murrosikä ja ne omat tunteet ja sitten tapahtuu tällaista traagista, niinku lopullista ja yllättävää. Ja oot siinä onnettomuuspaikalla ja huomaa siinä, että mieli ei pysy siinä mukana. Että se näet, että nyt on tosiaan tämä poikaystävä makaa siinä moottoripyörän vieressä kuolleena. Ja tavallaan niin kuin tiedostat sen tilanteen, mutta sitten kestää, kuinka paljon se mieli lähtee siihen totuuteen, että hei, tämä on totta ja tämä on tapahtunut. Ja huomaa niitä niin kuin jälkeenpäin, jos lähtee miettimään, että minkälaisia fyysisiä oireita tulee, kun tapahtuu tällaista järkyttävää, niin se, että keho lähtee tärisemään ja kädet tärisee ja sattuu mahaa ja tuntuu, että kuristuu ja just tällainen shokkitila. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoista sitä, että miten meidän fyysinen keho oireilee ja miten meidän mieli lähtee oireilemaan ja se tunne on siellä, se suru ja ikävä ja se shokki, niin sehän siinä puski esille niin, että mulla ihan niin kuin kädet tärisi ja en saanut henkeä. Ja siis varmaan kova tunnevyöry tuollaisesta tulee, mutta on periaatteessa myös aika semmoinen rikastava kokemus, että sä oot sen kokenut, niin sä pystyt myös auttaa ihmisiä, jotka on myös menettänyt jossain elämäntilanteessa, on rakkaa, niin se on hyvin pystytty samaistumaan. Joo, tässä on juuri se niin kuin sitten, että mitä on pystynyt tässä kääntää sen asian niin kuin voimavaraksi ja sellaiseksi osaamiseksi. Että Se tärkeää, että pystyisi kaikki negatiiviset asiat, mitä meillä on käynyt, pahoja asioita, niin pystyisi kääntämään aina niin kuin positiiviseksi voitoksi, että tämä opettaa meidän elämässä jotain. Kyllä. Joo. Ja lapsuudessa tiettyjä asioita siinä, ja nekin on vahvistanut ja aikuisena sitten käsitellyt niitä asioita ja pystynyt niitä niin kuin jäsentämään ja tutkailut tosiaan itseään, että minkälaisia asioita olisi voinut tarvita niissä tilanteissa, mitä siellä on tapahtunut. Ja ikään kuin, niin kuin nytkään on sellaista vähän uudelleen muokkaamista tai sellaista hyväksyntää. Että niin on tapahtunut ja tässä kuitenkin ollaan
hyvät välit vanhempiin, hyvät välit sisaruksiin, niin kun siinä on mitään sellaista, että hyväksymistä. Se on aika, myös, aika paljon sitä kaikkiin niin kun tilanteisiin. Näin tapahtuu. Hyväksytään se ja mennään eteenpäin. Avioero on ollut yksi sellainen iso juttu. Ja sen työstäminen ja pystynkö tekemään töitä vielä tämän mun entisen puolison kanssa ja yhteinen yritys ja tosi paljon kasvamista siinä. Oletko pystynyt työstämään tämän avioeron? Niin kuin, joo, olen. Joo. Et ne on ehkä se, että voin valmentaa ihmisiä, niin kyllä mun pitää niin kuin ne omat haavat ja muut käydä läpi, työstää ne, että pystyy olemaan tässä itse valmentajana ehjä. Ja toki niin kuin aina se kuitenkin se keskeneräinen, koska ei tiedetä, mitä tuolla seuraavan päivänä tulee. Mutta ne on, että voi niin kuin avioerossakin ajatella, että kun erotaan, niin voi olla sellaisia eroja, että no niin, tuossa on ovi ja hyvää matkaa, en enää näe sinua. Tai sitten jos meillä on yhteisiä lapsia, niin okei, joudutaan niin kuin kasvattamaan näitä lapsia yhdessä, että jonkunlainen yhteishuoltajuus. Että jollain lailla pitää tulla toimeen. Ja nyt tässä ehkä meillä oli, että meillä on yritys ja meillä on tosi ihania lapsia siinä yrityksessä. Ja niiden takia yritetään, että tässä tulisi jotain. Ja vaatii aikaa, vaatii työstämistä ja hyväksyntää. Ei ole mikään helppo juttu, mutta nyt niin kuin kaikki on hyvin. Tuostakin on varmaan sun tuleville asiakkaillekin varmaan pari tämmöisiä avioerotapauksia tulee, että pystyy siihen puuttumaan ja valmentamaan, ettei ne tarvitse mennä oikeuteen asti. Joo. Se olisi lapsille ja kaikille paljon helpompaa. Joo. Että just niissä niin kun vaikka parisuhdetilanteissa, erotilanteissa, niin tällaisista valmennuksista esimerkiksi olisi tosi kova hyöty sitten, että on tavallaan neutraali tilanne ja on joku siinä välissä vähän piheltämässä niin kuin peli poikki ja hei nyt aika lisää ja koe kyllä, että voisi varmaan niin kuin vaikuttaa niihin eroihinkin tai myös vaikka, että jos nyt olisi se, että erotaan, mutta että miten niin kuin säilyisi vaikka yhteishuoltajuus tai voitaisiin toivottaa oikeasti toiselle hyvää matkaa ja kaikkea hyvää, että turhaan raahataan niin kuin menneisyydestä huonoa historiaa tai sellaisia niin kuin meitä kuluttavia asioita. Ihan turhaa meillä on sellainen iso reppu tuo selässä, koska elämä voisi olla kevyempää. Ihan turhaa meillä on ihmisiä, joiden kanssa ei tulla toimeen. Kyllä mä uskon siihen, puhumalla kyllä niin kuin asiat ratkeaa. Että mutta siihen se muodossa kynnys tuleekin, että pystyykö lähteä, kun antaako se oma ego myöten, että avaa suunsa. Joo. Just paljon työskennellään, niin kuin sanoit, tämä eko, minkä nostit, niin ekojemme kanssa. Että kuinka paljon sitä ollaan rakennettu ja joo, niistä varmasti riittää työstettävää paljon, että oppii edes tunnistamaan sitä omaa ekon äänestä. Joo, että missä kohtaa olisi hyvä päästä irti tai niin kun just näitä uskomuksia ja muita, että tosi paljon tehdään niitä mielenharjoituksia ja rentoutumisharjoituksia ja tosi paljon haluan sitä, että tila on luottamuksellinen ja avoin ja täällä voidaan puhua kaikista asioista ja kaikki tunteet on sallittuja ja se on niin kuin yksi mun tärkein tehtävä, muodostaa sitä luottamuksellista suhdetta tässä ja en ole tuomitsija millään lailla, vaan kuuntelen ja olen kiinnostunut. Ja se onkin, että olen niin kuin hyvällä tavalla utelias ihmisten tarinoihin ja niihin näkökulmiin. Ja se rikastuttaa itseään sitten myös. Että tämä on kyllä antoisaa. Ja varmaan sitä asiakkaat myös antaa sulle, että ne opettaa myös vähän sitten samalla todellakin sinuakin. Joo, tämä on hyvin vuorovaikutuksellista senkin suhteen, että tässä ei ole niin kuin, ei olla opettajan tai oppilaan roolissa, vaan tosiaan, niin kuin sanoin, että ihminen ihmiselle on se asetelma tässä näin.
Minkälaisille ihmisille tämä sitten sopii? Onko jotain tiettyä ryhmää, kelle ei sopisi sitten vai? Joo. Ehkä se mitä tässä sanonkin, että kun olet vastaanottavainen ja et ole niin kuin pää jo siellä pinnan alapuolella, niin siitä niin kuin lähdetään liikkeelle. Että pystyt työskentelemään tässä ja ottaa niitä asioita itsellesi. Kaiken ikäisiä. Mulla on tuossa nuorille yksi itsetuntovalmennusryhmä. Et ehkä ne asiakkaat, jotka tässä mulla käy, niin ne on niinku 15-vuotiaasta ylöspäin. Erilaisia elämäntilanteita. Elämän erilaisia osa-alueita voidaan valmentaa. Tavallaan myös mietin, että joo, en ole sairaanhoitaja. Mulla ei ole sellaista niin kuin päihdeosaamista. En ole lääkäri tässä, että voisin kirjoittaa sulla jonkun reseptin. Tai miettiä tässä jotain diagnoosia. En ole psykoterapeutti. Melkein hyvä vaan. Silloin muuten se mieli olisi liian rajoittunut, vaan niin oppeinen. Mutta sinulla on paljon laajempi tämä sun... Joo. Tosi paljon tässä on niin kuin menetelmänä hyvin niin kuin terapeuttista työskentelytapaa. Sitä haluan niin kuin korostaa, että en ole lääkärin roolissa tai psykologi tässä. Jos sulla on kova päihderiippuvuus, niin toki voidaan niin kuin valmentaa asioita, mitkä on elämässä hyvin ja nostaa niitä. Ja sitten voidaan ehkä miettiä, että ehkä se päihteiden tarvitsevaisuus niin se laskee, koska me huomataan, että hei, me voidaan olla hyvällä tavalla riippuvaisia hyvästä olosta ja mikä voisi tuoda hyvää oloa, no vaikka se lenkki tai eläimen kissan rapsutus tai sitten se läheisen hyvä niin kuin vuorovaikutus, se halaaminen tai muu, että silleen tavallaan, että en ehkä lähtisi nostamaan sitä yhtä isoa, että nyt on päihderiippuvainen tuossa, vaan niin kuin lähteä katsoa vähän laajemmin, minkälaisia hyviä asioita siellä on, ja vahvistaa niitä. Ja sitten mä uskon, että saattaa tapahtua niin, että sitten se päihderiippuvuus siinä pikkasen niin kuin katoaa. Et toki niin kuin tiedän sen, että vaatii sit tietynlaisia hoitoja ja katkaisuhoitoja ja muita juttuja, että mutta en niin kuin tässä ehkä poissulkisi, että silleen sitä asiakaskuntaa. Niin teet sehän ryhmillekin sitten? Joo, ryhmävalmennuksia. Paljon niin kuin tietenkin nyt tässä tilanteessa, kun eletään tätä korona-aikaa, niin etävalmennuksiahan ne on sitten, jos niin kuin ryhmille teen. Tämä parhaiten toimii näin livenä, ihan että voidaan niin kuin tässä... Mm. Vähän meidän ilekieltä ja muita, ja tässä ei ole mitään ruutua välissä, vaan ollaan ihan näin, että on helpompi luoda sitä vuorovaikutusta, että ja haluan, että tila on viihtyisä ja on teitä tarjolla ja muuta, että silleen se toimii. Ryhminä valmennan tosiaan Zoomin kautta ja siellä on niinku sellaisia tai äitiryhmiä ja sitten on tosiaan nuorille sellaista itsetuntovalmennusta ja mutta pääsääntöisesti nyt tällä hetkellä yksilövalmennusta teen. Vaikka sen vähän aikaa sitten olet vasta aloittanut tätä tekemään, niin oletko vielä ehtinyt saada ihmisiltä minkälaista palautetta sitten tästä? Joo, olen. Itse asiassa kotisivut aukesi tuossa 3 kuukautta sitten ja sinne sitten laittelin asiakkaiden palautteita. Ja siis tosi ihania. Kaikki palautteet, mitä olen saanut, on ollut tosi ihania. Että se niin kun tuo itsellekin tietenkin sitä varmempaa oloa, että oikeista asioista ollaan puhuttu ja on voinut auttaa ihmisiä. Että kyllähän siinä on ollut huikeitakin elämänmuutoksia ja sit tosi merkittäviä askelia ollaan otettu. Että silleen on niin kun etuoikeutettu, että on saanut olla näiden ihmisten matkassa mukana. Että jonkunlainen vaikutus on ollut sitten näillä kerroilla tässä. Et asiakashan on tehnyt sen suurimman työn, että se on oivaltanut niitä asioita ja työskennellyt itse sen oman mielen kanssa. Että me vaan on antanut niitä työkaluja tässä. Että ne palautteet on ollut kyllä tosi tärkeitä mulle.
ainakin sitten tiedät, että olet tehnyt asian oikein. Näin. Juuri näin. Joo. Joo. Mut tällainen niin kun raapasu tästä life coachaamisesta ja paljon positiivista psykologiaa, just ratkaisukeskeisyyttä, kognitiivista toimintaa, kognitiivista kolmiota. Ja mikä on sellaisia, kognitiivinen kolmio? Joo, siinä on tavallaan niin, että ajatus, tunne, toiminta. Lähdetään niin kun miettimään niistä. Ne on aika ne keskeiset, mitä tapahtuu. Ajatus, sitten tunne, toiminta. Ne voi olla miten päin siellä, mutta tavallaan kulkee. Puhutaan tällaisesta kolmiosta, missä on siellä kulmissa nämä asiat. Positiivinen psykologia, paljon sitä niin kun eteenpäin katsomista ja niitä vahvuuksia ja varmaan pääsääntöisesti halutaan elää hyvä elämä täällä, onnellinen elämä ja olla niin kuin tasapainossa itsemme kanssa, että voidaan elää vaikka tasapainosta parisuhdetta, sen tyyppisiä asioita, just sitä ratkaisukeskeisyyttä ja sitä konkretiaa, että nyt kalenteri, koska lähdetään vaikka ostamaan ne lenkkarit ja sitten mennään sinne lenkkipolulle ja sitten lähdetään niinku treenaamaan ja paino putoaa ja tulee hyvä mieli ja hyvin paljon niinku konkretiaa tasolle sit viedään. Onko sinulla tietty kaavio, minkä mukaan sinä aina käyt asiakkaat läpi, vai menet sinä aina asiakaskohtaisesti, että olet sen mukaan räätälöit sen? Joo, aika paljon siis joo, yksilöllisesti mennään sitten, mutta tietenkin niinku lähdetään kartoittamaan ensin sitä elämäntilannetta. Ja siihen on erilaisia menetelmiä. Joko ne on kysymyksiä, asiakas pisteyttää sitä ykkösestä kymppiä vaikka, että hei, miten tämä mun parisuhde tai mun itsetunto tai miten tämä mun menneisyys. Tai sitten voidaan tehdä tässä harjoituksia. Voidaan sanottaa, voidaan katsoa vaikka väreistä, lähdetään miettimään, että okei, tällä hetkellä mun itsetunto on aivan musta. Okei, se on aivan musta. Eikö siinä ole mitään väriä? Ei ole mitään väriä. Okei. Ja näin lähdetään. Mitä haluat, että sun itsetunto on? No siis keltaista, oranssia, vitsi sellaista niin kuin räikyvää, ihanaa energiaa. Okei. Okay. Että tavallaan niin kuin puhutaan samaa kieltä. Että se on se tärkein. Että siinä niin kuin kartoituksessa on monta eri vaihtoehtoa. Tai se, että okei, vaikka nyt itsetunto on yksi esimerkki. Tällä hetkellä siinä istut ja voit sanoa, että okei, mun itsetunto on niin kuin, että me olen tällainen näin ja jännittää mennä esiintymään ja jännittää kaikki uudet ihmiset. No hei, nyt hyppää tähän tuoliin, vaikka mikä tässä sun vieressä on. Hyppää tähän viereiseen tuoliin. Ja mitä nyt, kun sä käyt siihen istuu ja sit kun meillä on itsetunto hyvä ja minkälainen sun itsetunto on ja lähdetään sitä niin kuin kasvattaa sitä hyvää oloa ja varmaa itsetuntoa, jos nämä on ne asiat, mitä asiakas haluaa, niin siinä on iso juttu tapahtuu, että vaihdetaan vähän sitä paikkaa. Okei, tässä tuolissa, tässä on aika niin kuin jämärä istuu. Ja vitsi, että joo, mulla on ryhti paljon parempi ja kyllähän me haluan olla tällainen ryhdikäs ja jalat tasaisesti maassa ja paljon niin kuin keinoja, mitä voidaan käyttää. Että se ei ole niin kuin, lääkäri voi niin kuin kartoittaa ja sitten määrätä sulle vaikka masennukseen nyt sitten sen lääkkeen. Mutta tässä ehkä niin kuin, tässä on aika paljon muitakin juttuja, mitä voidaan tehdä. Periaatteessa tuo lääkehän vain tukkii tämä meidän tunteet, kun se niin. Synteettisillä kemiallisilla aineilla vaan niin kuin pistää nämä asiat syrjään, että ei oitakaan käsiteltäväksi. Joo, se voi olla myös just hyvinkin niin. Kauheasti en ota tuohon kantaa, mutta kyllä näin niin kuin voisi olla. Et tosi tärkeää meillä on olla niin kuin tunteittemme kanssa rehellisiä, uskaltaa ottaa ne vastaan. Ettei vaikka sit oteta sitä alkoholia tai vaikka niitä lääkkeitä ja turruteta se mieli, vaan kohdata se. Ja niin kuin harjoitella niiden tunteiden kanssa. Ja rakennetaan tosiaan niin kuin tavoitetta, että okei, niin kuin tässä puhuin, että mikä se meidän tavoite on. Ja sitten lähdetään miettimään toimintasuunnitelmaa, miten päästään siihen, minkälaisia harjoituksia tarvittaisiin, minkälaisia juttuja matkan varrella, että päästään sinne tavoitteeseen. Ja niitä harjoituksia tehdään täällä. Ja niin kuin valmennetaan sitä mieltä ja tutkitaan sieltä, että okei, miten sulla on näissä tilanteissa tällainen.
tunne? Mikä se on tunteen takaa pois? Okei, sulla on tarve tulla nähdyksi. Tai sulla on mieletön ikävä siellä, se on se tunne. Ja mitä siellä on? Miten sitten, onko asiakkaan se väri alkanut sieltä mustasta sitten pikkuhiljaa vaaleamaan, kyllä, kun käynyt täällä? Kyllä, kyllä. On tullut toppupuolelle vähän valoisampi. Joo, joo, ja sen huomaa just siitä, niin kuin, just näistä eleistä, että kun asiakas tulee sitten uudelleen, niin on saattanut paljon tapahtua niin kuin ulkoisesti, että huomaa vaikka, että vitsi, se katse on kirkkaampi ja vähän hymyilyttää ja voi heittää jonkun hyvän vitsin siinä ja siitä, että okei, jotain on tapahtunut ja taas tehdään harjoituksia ja sieltä tulee vaikka niitä värejä lisää tuohon noin tai just sitä, se on oivaltamista, paljon sitä oivaltamista ja välttämättä se ei tapahdu just tässä näin, vaan mieli lähtee, tässä vähän niin kuin hämmennetään sitä mieltä ja erilaisilla harjoituksilla ja sitten lähtee, että okei, mitä tässä tapahtuu, ja sitten lähtee mieli rakentumaan uudelleen, muokkautumaan uudelleen, kun käsitellään niitä asioita. Ja sitten taas kun nähdään, niin asioita on tapahtunut. Että aina tapahtuu muutosta, sen voi luvata, aina muutosta ja just parempaan suuntaan. Just sulle tai asiakkaalle niin kuin siihen, mikä palvelee, niin sinne parempaan. Ja asiakas itse on se tärkein asiantuntija, oman elämänsä paras asiantuntija, että hän itse sit määrittää, mikä se suunta on ja mikä on hänelle just hyväksi. Monia varmaan kiinnostaa myös sitten tämä hintapolitiikka, että miten kallis olet ja monta kertaa keskimäärin pitää käydä, että saa sitä apua täältä. Joo, tuossa taas hienosti tartun sanan kallis. Se on taas se, että miten kukakin niinku räätälöi. Että onko halpaa vai kallista, mutta ehkä siitä hinnasta joo. Tietenkin se, niin se mietitään se kertakäynti, ja se on mun tällä hetkellä 60, sisältäen alvin 24%, ja sitten lähdetään miettimään niitä käyntejä sitten. Et suosittelen sitä 4-5 käyntiä, ja niitä on erilaisia paketteja tuolla. No ja toi hintana on mikään, kun saa apua aika isoihin elämän ongelmiin, niin se on aika pieni summa. Joo, kyllä, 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 joo. Et se niin kun, ihmiset on niin kun valmiita maksamaan kyllä siitä hyvästä olosta ja siitä niin kun pääsee tavoitteisiin. Että. Seuraavalla kerralla voitais jos sä haluat olla koekaniini. mä voisin näyttää niin, vaikka erilaisia menetelmiä vaikka. Joo. Ja ei tarvitse silleen niin tässä avata henkilökohtaisia asioita, vaan ehkä sellaisia minkälaisia asioita tai menetelmiä voisin käyttää tietyissä jutuissa. Ja, niin, ja voi jotain asioita, joo. Ei liian syvälle mene kuitenkaan kameran edessä, mutta jotain voi jakaa. Joo. Joo. Ehkä antaa enemmän myös katsojallekin, että ihan konkreettisia asioita tehdään oikeastaan. Joo, ja niin kuin puhuttiin sun kanssa tästä niin kuin, että just se pointti tälle kuvaamiselle ja niin kuin tämän asian tuomiseksi esille, niin on se että se kynnys madaltuisi tulla puhumaan. Ja mitä enemmän sulla on tietoa, niin sit uskallat enemmän ottaa yhteyttä. Ja se life coach, niin se sanana voi olla, että okei, mikä on life coach, mutta tässä se aika kattavasti nyt avautuu sitten näillä kerroilla, että mitä se pitää sisältää ja minkälaisia, mitä se Noora tekee siellä. Ja monille nyt varmaan se ensimmäinen kerta on se kaikista uskallia, että uskaltaa lähteä. Ja nyt kun ihmiset näkee, minkälainen sinä olet, niin varmasti uskaltavat lähteä. Joo, ihan lämpimästi tervetuloa kyllä. Kiitos. Kiitos.